Tallehdistilaisuus Kataja voittaa KTPD 22-68. KTP basket number 5, Brandon Jefferson today 20 points and awarded as a visiting team best player. Comments from the game? Credit to Kalaja, great team, well coached. They picked us apart in the second half. They came out with a game face. They jumped on us, punched us in the mouth, and we never recovered. But first half, I mean, we was moving the ball, we was running our system. The second half, we started breaking it off, and it led to turnovers, bad shots, and they was running out and getting us. Questions for Brandon. How do you see Jesse's defense against you? His defense against you? He's a physical player. He bothered me a little bit. He got into my head, but that's something I just got to learn. Teams are putting bigger guys on me with longer arms, so I just got to learn to keep my poise out there. So he played great defense. Thanks. Okay, thank you, Brandon. Jesse, tänään voisi sanoa, että Katajan taistelu ruumiillistuma. Erittäin väkevää peliä, etenkin puolustuspäässä. Aivan oikein kysymys tuli tuossa Sinkkoselta, että hyvin osasit kyllä pimentää tuota Brandoniakin. Niin, tuolla puolustuspäässä. Kommentit pelistä. No joo, tärkeä voitto ja niin kuin todellakin, että nyt saatiin viimeinkin KTP:ltäkin haettua runkosarjassa voitto, että siitä saadaan taas itse luottamusta. Peli sinänsä oli vähän ensimmäinen neljännes, niin en tiedä, oliko meillä vähän hermosta, mutta se ainakin tuntui vähän siltä. Mutta sitten tosiaan se oltiin Kauhajoella sama tilanne, että ei oikein kulkenut ensimmäinen puoli eikä toinen puoli, eikä tiedettiin, tai pelattiin siellä hyvin, saatiin siitä itse luottamusta, tiedettiin, että pystytään täälläkin niin kuin nousemaan toisella puolella, ja tehtiin se. Ja tosi hyvät fiilikset jäi siitä, ja taas lisää itse luottamusta, kun tekevät kannassa. Ja puolustuksesta, no, viisi miestä siellä on kentällä, että siinä muutaman kerran, kun pääsi ohi, niin tiesi, että siellä on apu, pystyi luottamaan, pystyi ottaa enemmän riskejä. Ja tällä kertaa sitten se meni mukavasti. Niin, melko uniselta näytti se alku, etenkin ensimmäinen kymppi, niin mistä johtui, että niin vaitonaista oli peli? Ei niin, vaikea siihen on nyt tässä keksiä syytä, että onneksi vaan saatiin hoidettua se, että joskus näin käy. Ja sitten pahimmassa tapauksessa se jatkuu koko peli, nyt oli sen verran sen hyvää tekemistä sitten joukkueelta, että saatiin herätettyä toisemme ja pelattua toinen puoli aika sillä lailla, mitä tarvitaan. Jees, kysymyksiä Jesselistä. Miten paljon tulee pointteja puolustettu? Ei ihan hirveän paljon. On jonkin verran on tullut puolustettua, mutta siihen pitää vaan sitten mennä niillä omilla vahvuuksilla. Että tosiaan, niin, kun on sen verran sen pituutta verrattuna vastustajaan, niin ei tarvi ihan niin lähellä olla, että pystyy häiritsemään kuitenkin heittoja. Niin varsinkin tällaisia nopeita kavereita vastaan, niin siinä on tietynlainen etu, että pystyy ottamaan sen puoli metriä kuitenkin jättää tilaa ja silti ehtii haastaa. Muuta. Kiitos. Anton, Kataja otti tarjolla olleen revanssi viikon takaisesta. Kommentit tästä matissa. Joo, onnittelut Katajalle. Katalle erityisesti hyvästä toisesta puoleajasta, mutta koko voitosta. Se oli aika kaksijakoinen peli, että en tiedä niin kuin, mun mielestä ensimmäisellä puoliskolla sanotaan, että oli niin kuin, aika peilikuvallinen peli mun mielestä silleen, että eka puoliskolla me pystyttiin tekemään helppoa korea, saatiin pallon sisään niistä paikoista, plus pari kovaa henkilökohtaista suoritusta, saatiin fiilis päälle. Ja sitten mun mielestä toisella puoliskolla niin se kääntyi niin, että Kataja pääsi juokseen helppoa korea, tekee niin kuin helppoa, niin kuin ei tarvinnut tehdä niin paljon töitä niiden korien eteen, ja sitten meillä meni semmoiseksi puskemiseksi. Me jotenkin oltiin mun mielestä passiivisia, mun mielestä jos nyt panee kaksi peliä viikon sisällä yhteen, niin 60 minuuttia pystyttiin suhteellisen hyvin puolustamaan, mutta tämä viikon 20 minuuttia, niin oltiin pikkasen passiivisia, en tiedä mistä johtuu, ja Kataja käytti sen äärimmäisen hyvin. Hyvin hyväksi. Sitten kun se puolustus ei toimi, niin meikään aika usein noin, että sitten se hyökkäys menee puskemiseksi. Sitten todella Jesse teki hienon duunin tuossa Brandonia vastaan ja siinä se oli vähän niin, meni vaikeaksi. Etenkin Lamont Almer oli kuin varjo viikon takaisesta, mistä moinen? No,
En tässä vaiheessa osaa sanoa siihen suoraan kädeltä sellaista syytä, että tota noin, niin tässä sitä käydään läpi, mutta että ei ollut lamantan päivä. Okei, kysymyksiä Antoni. Tuliko tuo puoli aika jotenkin paha paikka, kun näyttää niin kuin energiataso hävisi? Ilmeisesti. Puoli aika tulee aina samaan paikkaan 20 minuutin pelin jälkeen, mutta se on ihan totta, että painotettiin sitä, että Kataja tulee, ne oli heittänyt 2/3 sisään ekalla puoliskolla ja painotettiin, että tulee varmasti vetää niin kuin muutamia, että ne ei lopeta heittämistä täällä kotona varsinkaan ja muuta, että meidän pitää olla niin kuin tarkkoja siinä. Ensimmäinen hyökkäys ja Kataja heittää 3 sisään ja sitten se niin kuin tavallaan lähti kääntyä siitä. En täytyy käydä jätkien kanssa vähän läpi, että miksi tota noin, niin ei oltu niin energisiä tokalla puoliskolla kuin oltiin eka. Muuta. Okei, kiitos Antto. Veikka, onneksi olkoon voitosta. Ja 3 kierrosta ennen päätöstä, niin sarjan kakkospaikka haltuu. Kommentit matsista. Niin, sarjan ykkösjoukkue on tässä näin ja me voitettiin. Totta hemmetissä, se oli hieno suoritus. Onnittelu pelaajille, erityisesti meidän 2 parhaalle pelaajalle, jotka teki yhteensä 1 pisteen tänään. Eli Jesselle ja tuolle, Mariukselle, jotka yhdessä piti huolen siitä, että vastustajalle ei ollut helppoa. Meillä teemana oli tässä se, että vastustaja, tässä on niin iso kunnioitus niin kaikkeista kohtaa, mitä KTP on ja oli tänäänkin. Että ne tulee alussa laittaa muutamia kovia heittoja koriin. Että nyt pitäisi vaan niin jaksaa painaa omaa puolustusta, että ne ei saa yhtään niin niiden niin vahvuuksien kautta pelattua. Että jos ne heittää, Lehtoranta heittää kovin, niin niiden kanssa pitää pystyä elämään tai joku muu. Meidän usko mennä, mutta onneksi on näitä kokeneet pelaajia, että me vähän niin kuin keskusteltiin tuolla, että puoliajalla tehtäisiin mitään hämminkin ja ei siinä niin kuin juuri mitään muutoksia tarvitse tehdä, että jaksettiin painaa ja se tulee vaan loistava toinen puoli. Niin kuin Jesse sanoi, vähän samantyyppistä kuin meillä oli toisessa päivänä Kauhajoella, että se on kiva juttu, että tässä joudun, ei tarvitse tehdä yhtään mitään, tuolla tulee paikalle vaan ja menee istua ja ottaa popcornia ja katsoa, kun pojat pelaa. Hyvän näköistä touhua. Mutta hienoa on se, että meidän roolipelaajat saa tässä vähän niin kuin niin nimeään esille, koska ne on todella tärkeitä ja sitten toinen asia on tärkeää, että niin keskinkertaisella heittopelillä pystytään voittamaan sarjan paras joukkue, niin silloin se on aika hyvä, että joku on sanonut, että me eletään niin paljon kolmosilla, että tänään ei niin eletty niillä ja voitettiin puolustamalla. Se oli hieno asia. Kysymyksiä Pekalle. Leijareita ajatellen, niin miten tärkeää on tässä vaiheessa, että sarjan ykköstä vastaan löytyy tavallaan ne lääkkeet, millä se voitto päivät? On aika kauan, totta kai se on tärkeää, mutta kyllä on myös tehty sillä tavalla, että ollaan keskitytty tähän sarjan loppuun ja yritetty voittaa runkosarjaa ja joskus aikoinaan Ruotsissa ja tuloksena ensimmäisen kierroksella ulos. Et, joskus on pelattu erittäin huonosti tässä vaiheessa ja on voitettu joku mestaruuskin, että tämä on niin käsittämätön juttu, mutta totta kai me ollaan puhuttu siitä, että me nautitaan näistä voitoista ja saadaan henkistä pääomaa näistä, että ollaan me kovissa tilanteissa ollut, että tästä voi muistuttaa jossain playoff-pelissä, että oltiin me Kotkaan vastaan häviöllä täällä näin, ettei tässä ole mitään hätää pojat, että kyllä me pystytään tätä tekemään. Mutta taas kun peilaa meidän järkeviä älykkäisiä pelaajia, joita meillä on aika monta tuossa, niin niille vitti mitään ihan keittiöpsykologiaa heittää, että tuntii tässä aika hölmöksi pian. Sanon silloin, kun jotain sanottavaa, niin homma menee eteenpäin. Ja niin kuin Jesse Niemen lausunnosta näkee, niin itseluottamusta ei meidän hirveästi ole pulaa kuitenkaan sitten. Jessellä ainakaan. Kysyttävää. Kiitoksia, hyvät herrat.